Hei, parallaan taas kaikki TCP täällä ja tämä on NHL 18 Franchise Mode Chicago Blackhawks ja alkaa olla NHL 18 loppupuolta viikko, niin NHL 19 tulee ja sit pitäis varmaan sekin hommata ja ruveta uutta Franchise Modea tekemään. Nyt on tullut paljon uutisia uudistuksista, muutaman videon itsekin on kattonut ja niistä twiitannut, mitä on tulossa. Aika kivoja juttuja, joten odotukset on korkealla. Katsotaan, mitä NHL 19 suhteen saadaan ja missä vaiheessa mä sen saan hommattua. Ne ei ole mitään halpoja nuo pelit nykyään, niin jonkun aikaa saattaa mennä. Toivon toki, että viikon päästä sen saisin itselleni hommattua, mutta katsotaan. Mikä on tilanne? Mutta tosiaan Chicago, viimeinen kausi, playoffit, ensimmäinen playoff-kierros, ja kuten huomaatte Nashville vastassa, jos meidän runkosarjan loppu jäi katsomatta, käykää tsekkaa edellinen video, mutta lähdetään Nashvillen kimppuun ihan sillä, että katsotaan taas kokoonpanot ja Nashvillen osalta, minkälaisesta joukkueesta on kyse. Philip Forsberg, Tyler Johnson, Joshua Bruin ykköskenttä, Arvidsson Little Fiala kakkonen, Colin Wilson, Ryan Spooner ja Patrick Berglund kolmonen, Jakob Trenin, Craig Smith ja Vladislav Kamenev toinen neloskenttä. Muutamia muutoksia alkuperäiseen joukkueeseen. Brian Little esimerkiksi, Bruin on varmaan tullut niille. Tyler Johnson hommattu tuonne ykköskentälliseen. Puolustus Roman Josi, P.K. Zuban, Colton Paraikko, Ryan McDonough, kakkonen, Jamie Olesiak, Vyacheslav Denisov, toi kolmas pari. Puolustus on jäätävä. Roman Josi, P.K. Zuban ja Ryan McDonough. Aika kova kolmikko, siihen sitten Colton Paraikko, mikä me vissiin Detroitilla sinne saatiin, vaan mitenköhän olisi ollut. Kumminkin kova nippu. Ja siihen kun löydään vielä sitten maalivahtina Calvin Pickard ja Michael Hutchison, niin ei ole huonosta joukkueesta kyse. Pickard 89 overall mokke. Joten ei ole helppo toi meidän alku, mutta lähdetään katsomaan ensimmäinen ottelu ja miten siinä pystytään Nashville haastamaan. Ja ensimmäinen ottelu Nashville vastaan. Lähdetään voittoa totta kai hakemaan. Ja meillä ihan, sanotaan näin, kilpailukykyinen joukkue Nashville verrattuna, mutta aika kovalla vastuksella joudutaan aloittaa. Ensimmäinen erä näyttää tasaiselta väännöltä. Sieltä tulee Shassa vie meidät 1-0 johtoon. Hyvä, että muutkin kuin vaan se ykköskenttä. Ykköskenttä onnistuu maalinteossa. Kyllä järkyttävät pojot meidän ykköskenttä teki. Sen on sieltä Patrick Kane. Patrick Kane 2-0. Ja joku sanoi, että Toews ei oikeasti edes ole hyvä, kun Kurjanov vie meidät 3-0 johtoon. Siinä vaan Patrick Kane ja Panarin laidoilla, niin se saa Toewsin näyttämään hyvältä 100 pisteen pelaajalta. Mutta kaksi erää takana, 3-0 meidän johto. Näyttää hyvältä ainakin tämä ensimmäinen kohtaaminen Nashvilleen vastaan. Kolmanteen erään sitä 15 minuuttia jäljellä. 21-17 laukaukset meille. Ja toivotaan, että pystytään voitto ottamaan. Ja tosiaan NHL, no niin, Jonathan Toews 4-0. NHL 19 siis on piakkoin tulossa. Kertokaa mitä mietteitä teille NHL 19 pelistä. Millä joukkoilla haluaisit franchise modea tehtävän? Siellähän on nyt scouttaus on esimerkiksi aika laajalti muuttunut tuossa pelissä plus muita. Tai oikeastaan scouttausta on muutettu niin, että se on tarkempaa ja laajempaa eri osa-alueilta. Paljon muutakin tietysti sillä lailla, että jos sä uuden pelaajan ostat, niin sä joudut scouttaamaan sitä myöskin, että sä saat tiedon siitä. Corey Crawford, 0 peli playoffeissa, 25 torjuntaa ja ykköstähti. Pavel Sasha 1+1,
kuten myös Jonathan Toews ja meille puhdas 4-0 voitto. Hyvä jatkaa siitä seuraavaan kohtaamiseen. Niin, millä joukkueella te haluaisitte sitä franchise mode aloitettavan? Ja katsotaan nyt, simuloidaan seuraavaan matsipäivään. Ja tosiaan, minkälaista franchise modea? Haluaisitteko te, että tehdään aina yhdellä joukkueella kerrallaan? Vai haluatteko semmoista, että vaihdellaan sitä joukkuetta? Vai minkä näköistä systeemiä, kun lähdetään toiseen otteluun molemmille ylivoimaa alkuun? Ja me onnistutaan Panarin avaamaalihanat 1-0 meille. Nashvillelle heti toinen ylivoima putkeen ei tuota, ja me isketään. Patrick Kane iskee heti 2-0. Hyvä alku. Me ollaan pelattu 4 erää Nashvilleen vastaan. Maalit 6-0 meille. Katsotaan, miten pitkään pystytään nolla pitämään. Corey Crawford pystyy nollan pitämään meidän maalilla. Jos 2 kokonaista matsia pystyisi pitämään nolla, niin olisi aika kova saavutus, kun Patrick Kane illan toinen 3-0 meille. Ja peli on 2 erän jälkeen 3-0. Corey Crawford on pitänyt 5 erää nollapeliä. Pystyykö pitämään 6., se on se kysymys. Näyttää siltä, että tämäkin ottelu menee helposti meille. 31-17 laukaukset. Ei ihan pysty. 5 minuuttia pystyy pelaamaan 3. erästä 0, kun Forsberg ohittaa Crawfordin ja Shassan lisää meidän johdon 4-1. Berglund 4-2. Nyt rupeaa maaleja tulemaan, kun 10 jäljellä 3. erää. Ai, Smith 3-4. Nashville heräs taisteluun 3. erässä. Toivottavasti nyt ei heitetä 3 maalin johtoa viimeisessä erässä harakoille. 41-27 laukaukset. Me ei pystytä kuin 4 maalia tekemään. Tuolla meidän rosterilla pitäisi pystyä enemmän. Tuleeko tyhjiin? 1. Tulee. Hinostroossa tyhjiin 5-3. Ottelusarja meille 2-0 ja 3 tähdessä on pakko olla Patrick Kane, kyllä. 2 maalia, Toews syöttää 3, Panarin 1+1. Eli meidän ykköskenttä on siellä tehotilaston kärjessä ja siirrytään ottelusarjassa 2-0 johtoon. Simuloidaan seuraavaan päivään. Ei käytetä hirveästi aikaa tähän ensimmäiseen pudotuspelikierrokseen, vaan lähdetään seuraavaan otteluun vieraskaukaloon Nashvilleen vastaan. Toivotaan siitä myös yhtä lailla hyvää peliä kuin tuosta 2. ensimmäisestä matsista. 5-2 laukaukset meille jo heti tähän ensimmäiseen erään. Hyvällä drivilla tullaan ja Anissimo vie meidät 1-0 johtoon ja heti perään ylivoima. Ei pystytä siitä kumminkaan 2-0 tekemään. Filip Forsberg, sarjan 2. maali hänelle, tasoittaa pelin. Me ollaan menty joka matsissa johtoon ja aika selkeästi vielä menty johtoon. Nyt 1. kertaa oikeastaan tiukempaa, mutta se on nyt tietenkin odotettavissa, kun Kevin Fiala vie Nashvillen 1. kertaa tässä sarjassa johtoon ja Brian Little lisää johdon 3-1. Mutta ensimmäinen testeri meille. 3-2 tähän toiseen erään loppuun. Ja 3. erässä ohi. Se voisi olla hyvä systeemi, mutta ei. Filip Forsberg illan 2. ja 4-1 taululle. Näyttää, että molemmat on kotona vahvoja. Ei pystytä haastamaan. Tasaiset on laukaukset, mutta Nashville saa maaleja aikaan enemmän. 5-1 Kevin Fiala 2. maali tähän peliin. Crawford jatkaa edelleen maalissa. Mä melkein toivoisin, että Crawford vaihdettaisi maalilta pois. Patrick Kane ohittaa Picardin 5-2. Hartman 5-3. Vieläkö pystytään nousemaan? 8 minuuttia jäljellä. Nyt kun nopein 5-4 maali, niin olisi vielä saumaa. 5 minuuttia. Ei taideta pystyä nousemaan.
vähän turhan monta maalia annetaan Nashvillelle eteen ja näyttää siltä, että joo, paraikko vielä ohittaa Crawfordin 6-3. Aika huono peli meiltä. Hyvä peli Nashvilleltä. Fiala 2 plus 1, Forsberg 2 plus 0 ja Bruin 3 syöttöä. Ei hyvä peli meiltä ollenkaan. 2-1 toi sarja. Käydään katsoa nytten. Itse asiassa simuloidaan seuraavan pelin alkuun. Niin saadaan ajantasaiset taulukot muistakin matseista. 2-1 tosiaan me johdetaan. Minnesota johtaa Dallasia yllättävästi 3-1. Anaheim Arizona 2-1. Siellä yllätystulos myöskin. Vancouver johtaa St. Louisia 3-1. Ja idän puolella Pittsburgh 2-1 johossa. Tampa Bay on jo Capitalsin pudottanut 4-0. Detroit 2-1 Ottavaa vastaan ja Philadelphia Toronto 3-1. Philadelphia johto. Detroit siellä näe tästä Skans jatkopaikkaa hamuava ja Tampa Bay tosiaan on jo oman sarjansa taputellut aika helposti suoraan 4 ottelussa. Katsotaan, miten meidän toinen vierasmatsi ylivoimaa heti alkuun ei pystytä maalia tekemään. Ja Philip Forsberg, sarjan 4. maali Forsbergille. Ja jos me ei pikkuhiljaa Forsbergia pystytä ottaa kiinni, niin tulee vielä pitkä sarja meille eteen. Onneksi McLeodin tasoittaa 1-1. Ei ainakaan tappiolla olla kauan matsissa. Ja ensimmäinen erä 1-1. 12-6 laukaukset meille. Ja sieltä tulee Patrick Kane. Taitaa olla Kanein 4. maali tähän sarjaan. Vie meidät 2-1 johtoa. Nyt ylivoimalla 3-1 olisi ollut kova. Ei pystytä siihen. 18-12 laukaukset. Ollaan niskan päällä hiukan. Mutta ei hirveesti. 2 erän jälkeen 21-18 laukaukset. 2-1 johtoa. Jos me pystytään tämä matsi voittamaan, niin se antaa meille hyvät mahdollisuudet ratkaista sarja seuraavassa ottelussa, kun Gurjanov vie meidät 3-1 johtoon. Gurjanov vie meidät 3-1 johtoon ja ylivoimaa tarjotaan entistä enemmän. Pystytäänkö 4-1 ylivoimalla laittaa? Ei pystytä. Nashville on taistellut tasapäin, mutta me ollaan tässä ottelussa pystytty pitämään oma pää lähestulkoon puhtaana ja tekemään tarvittavat maalit, jotta se voitto sieltä irtoaa. 4 minuuttia jäljellä, vieläkö maaleja nähdään? Vai siirrytäänkö 3-1 voitolla sarjassa 3-1 johtoon? Kyllä näyttää näin tapahtuvan. Hyvä! Hyvä, että näin tapahtuu. Corey Crawford, 33 torjuntaa, 1 päästetty maali, hyvä peli. Forsberg, jälleen 1 maali, kuten myös Patrick Kaneille. Siinä on 2 kovaa maalintekijää tässä sarjassa. Ja tosiaan, 3-1 meillä sarjanjohto. Arizona on pystynyt näköjään 2-2 tasoittaa oman sarjansa. Tuleeko muita pelejä, missä sarja poikki? Vancouver katkaisee oman sarjansa, Philadelphia oman sarjansa, Ottava taistelee Detroitia vastaan. Minnesota on seuraava vastus, jonka tämän ottelusarjan voittaja kohtaa, ja toivottavasti se ollaan me tämän seuraavan ottelun jälkeen. Toivotaan, että pystytään etenemään 4-1 voitolla. 4-1 voitolla jatkoon, mutta Nashville ja Bruin on eri mieltä 1-0 johtoon ensimmäisessä erässä. Me ollaan muuten ekaa kertaa kotimatsissa tappiolla. Ja vielä 2-0, Tyler Johnson 2-0. Nyt herätystä, pojat. Ei saa antaa tämän lipsahtaa ohi. Eka erän jälkeen 2-0 tappiolla. 11-8 laukaukset. Ei ollenkaan semmonen ottelun alku, mitä haetaan. Ylivoima ei tuoda kummallakaan näköjään tulosta tällä hetkellä, mutta Tyler Johnson illan toinen. Mistä kulmasta laukoo ton maalin? Suurin piirtein päätyviivalta 3-0. Nyt ollaan aika lailla alakynnessä ja näyttää siltä, että ottelusarja ei ratkee 4-5 ottelussa, vaan
mennään kuudenteen pelin vähintään. Toki Anisimov on eri mieltä, kaventaa vielä 3-1. Ja Tervis 3-2. Ylivoima jatkuu. Pystytäänkö tasoittaa peli? Meillä on 13 minuuttia aikaa tehdä yksi maali. Ainakin siihen jatkoaikaan. Tai jatkoerään. 10 minuuttia. Pystytäänkö nousemaan tasoihin 3 maalin takaa? Se olisi osoitus siitä, että ollaan kova joukkue. Ja mahdollinen mestarijoukkue. Näyttää siltä kumminkin, että Nashville tiivistää puolustusta. 2 minuuttia. Ei näytä tulevan sitä maalia. Ei näytä tulevan sitä maalia ja 3-2 turpaan. Ai ai ai. Tyler Johnson 2 maalia, Joshua Brown 1+1 ja Forsberg. Forsberg pystytään pitämään pois maalinteosta, mutta se syöttää sitten 2. Syöttää sitten 2 maalia ja edelleen. Ottelusarja sen kun jatkuu. Simuloidaan seuraavaan päivään. 3-2, kuten myös toi Ducksin ja Coyotesin sarja. Ducksin ja Coyotesin sarja myöskin. Nyt tämä on se peli, missä meidän pitää pystyä ottelusarja katkaisemaan. Me ei haluta 7. matsiin tätä viedä. Ylivoima sieltä 1-0, Jacob Trouba maalin tekijä. P-pisteen Kaaralta hyvä maali meille heti pelin alkuun. 2-0 olisi tietenkin varmempi johto. Eka erän jälkeen kumminkin vaan 1-0. 8-7 laukauksessa tasasta matsia. Mennään. Sieltä tulee Gurjanov 2-0. Tasapäin menee laukaukset, kun pelikello etenee, mutta me ollaan 2-0 johossa. Ylivoima ei tuota 3. maalia meille. Mutta mikä on myös hyvä, niin ollaan pidetty Nashville poissa maalin teosta 2 erän jälkeen 2-0 johto. Pystyykö Crawford pelaamaan sarjan 3. nollapeliin, kun Nashville pyörittää pitkää ylivoimaa? Eikä siinä onnistu, mutta toinen heti putkeen. Myös se onnistutaan pitämään hyvänä. McLeod vie meidät 3-0 johto ja näyttää nyt vahvasti siltä, että sarja päättyy 4-2 meille. Mutta pystyykö Corey Crawford pelaamaan sarjan 3. nollapelin? Se on se kysymys. Kysymys, mihin me halutaan vastaus, ja siihen on 7 minuuttia aikaa. 5 minuuttia vielä. Toki mielellään haluttaisiin lisää maaleja omaan sarakkeeseen, mutta tärkeintä on se, että vastustaja pidetään nollilla. Minuutti. Ja kyllä, Corey Crawford pelaa sarjan 3. nollapelin. Hyvällä torjuntamäärällä 27. Jacob Trouba voittomaali. Ryan Hartman syöttää 2 maalia meille ja otetaan 3-0 voitto. Ja mennään ottelusarjassa jatkoon. Ja seuraava vastustajakin oli jo meille selvä. Simuloidaan se yksi päivä eteenpäin, niin mä luulen, että me saadaan kierros pakettiin. Mennään yksi päivä eteenpäin. Ei vielä. Joko nytten? Ei vieläkään matsit on loppunut. Koitetaan nyt saada toi... No niin, ok. Kierros on taputeltu ja mennään katsomaan, mikä on tilanne. Meillä seuraavalla kierroksella vastassa Minnesota Wild. Ja Arizona meni kun menikin ja voitti, mutta kattokaapa idän puolelle. Detroit Red Wings häviää Ottawa Senatorsille 4-3. Philadelphia voittaa Toronton 4-1, Tampa Bay 4-0 Capitalsin ja Columbus Blue Jackets pudottaa Pittsburgh Penguinsin 4-3 jatkosta. Me kohdataan Minnesota tosiaan ja Arizona Vancouver on se toinen ottelupari meidän lännen puolelta. Käydään katsoa pelaajatilastot. Meidän joukkue on Jonathan Toews 9%, Patrick Kane 6%, Artem Anisimov 6%, Pavel Šaša 6%, Artemi Panarin 5%. -5 tosi on meidän ykköskentällä kaikilla miinuksia. Se kertoo siitä, että ollaan otettu aika paljon maaleja omiin. Ryan Sutter myöskin -5. Joten meidän ykköskenttä sen lisäksi, että se tekee pisteitä, niin se ottaa aika paljon pisteitä omiin.
Ja katsotaan koko liigan osalta pistepörssi, kuka on playoffien kärkinimi. Se on Jonathan Toews 9 tehopinnalla. Colin White, Sidney Crosby siinä takana. TJ Brody 1 plus 7, 8 pinnaa plus 11. Se on yhtä paljon kuin 16 pinnaa parempi plus-miinus merkintä kuin Jonathan Toewsillä. Se on aika jäätävä parannus. Jos katsotaan maalivahtitilasta, niin mä luulen, että Corey Crawford on aika korkealla torjuntaprosentin suhteen. Bernier 1, no joo. Steve Mason myös hävinnyt yhden viidestä pelaamastaan ottelusta 9-5-5. Devan Dubnik pelannut neljä, yhden hävinnyt jatkoajalla 9-5-5. Itse asiassa Corey Crawford ei ole niin hyvä tuossa torjuntaprosentissa. Miksi vaan 2-0 peliä? Miksi vaan 2-0 peliä? Mihin se 1-0 peli jäi? Me mielestäni voitettiin... Mielestäni voitettiin kyllä kolme peliä sillä lailla, että se pelasi nolla pelin. Onko sitten, katsotaan tuota... Että se ei ole... Ei, Crawford on pelannut kaikki... Nyt herää kysymys, että mistä on kysymys. Katsotaan, muistanko mä mukaan niin väärin? Muistanko mä tosiaan niin väärin? Muistan tosiaan niin väärin, kun eihän me sitä toista ottelua pelattu nollapeliä. Eli 2-0 peliä, ei 3. Mä muistelin, että mä pelasin sen toisenkin, mutta se olikin niin, että kolmannessa erässä päästiin maaleja, niin olikin, joo. Mut silti hyvää peliä, 2-0 peliä Crawfordille. Tästä on hyvä lähteä Minnesotaan vastaan jatkaa pelejä. Ja sen verran mä haluan kertoa mun suunnitelmista sen NHL 19 suhteen. Että mä luulen, että ensimmäinen franchise mode, kun mä pelin saan, se on semmonen, anteeksi, lyhyt franchise mode, missä vähän tutustutaan peliin. Pelataan ehkä jollain suuremmalla joukkueella muutama kaus. Ja kun päästään vähän sinuiksi siihen peliin, niin sitten otetaan se pidempi franchise mode jollain toisella joukkueella. Ja katsotaan, miten se sitten menee. Mutta pelataan nyt ensin tämä NHL 18 viimeinen kausi loppuun. Joten paina peukkua. Tykkää videosta, tilaa kanava, jos oot uusi, ja paina se kello tilausnappulan vierestä, niin sä tiedät sitten aina, kun myös ne NHL 19 videot menee kanavalla julkisiksi. Se on TCP taas täällä, kiitti seurasta, morjens!